Morjens, Abassi. Moro, ei tässä. Ollaan saavuttu tänne viiden tähden leffa Divariin ja tänään on ideana vähän semmonen homma, että pitäisi löytää vähän käytettyjä filmejä. Mm. Ja hakulistalla olisi Bruce Willis, tulevaa Bruce Willis liveä varten. Eli kaikki mitä löytyy ja sitten myös Steven Seagali, koska ehkä jos tulee Seagali syksy kakkonen, niin sitä varten tarvitaan vähän filmiä. Jos tulee jotain semmosia, mitä sä haluat nähdä, se tulee markkeri. Markkeri valitettavasti on käyty jo läpi, mutta sitä ei tarvita. Mutta kuten sanoin, niin me ollaan tämmöisessä lafkassa, mitä ihan, mä luulen ihan oikeasti, että täältä saattaa löytyä yli puolet näistä elokuvista tosiaan, mitä niin on. Joo. Kyseinen. Esimerkiksi Bruce Williskin pitää sisällä. Joo, siis näillä molemmilla herroilla on kyllä ihan vitusti leffoja, että koitetaan katsoa nyt mitä sieltä löytyy. Tässä heti löytyy A Good Day to Die Hard, mutta se nyt löytyy jo. Sitä menee ei tarvita. Die Hardia. Mutta siinä on Die Hard 4, Kostonenkeli. Siis siellä on kaikki Die Hard. Mikko Vincenzo, joo. Oi joo, hei, tätä mulla ei ole, tätä mulla. Oi, nyt löytyy. Oi. No, mitäs siellä muuta? 16 Blocks, hei. Yes. Tätä mä itse asiassa haluan nähdä tämän. Mm. Hei, Tears of the Sun. Tää on yksi semmonen, mikä mulla oli hakusessa. En oo ikinä nähnyt. Oi hyvä. Joo, en oo ikinä nähnyt. Joo, mä löytyy jo. Niitä on varmaan aika montakin. Jota, porukka ei halua pitää. Hei, täällä muuten 16 Blocks oli Blu-ray. Pistetään mieluummin 16 Blocks Blu-rayisiin. Niin, sokkotreffit. Se tekis mielinä. Ei se oo action-filmi, mutta... Sä et löydä. Niin. Mä voin sulle sanoa, että sä et täältä... Hei, Cup Out! Vittu, tän mä haluan nähdä. Tää on varmaan ihan vitu huono. Onks sulla se? Ei, eikö. Joo. No, laita se sinne. Sä et oo kattanut. En oo. Hartsvark. Sieltä löytyy. Ai niin, sen vankila. Joo. Hei, tää oli kans semmonen, mikä on ollut silleen, että tekis mieli nää... Vittu, oliks mulla Shadow Man? Toi... Seagali. Black Door. Mun mielestä mulla... Vittu, mä en muista, mä noin niin sekasin menee noin. Olet saman kohta vihaa niskaa, jos sä katot Seagali. No ei se olis... Ei se nyt ihan... Ei se olis eka kerta. Tietysti mä oon aina kehunut niitä. Oho, onks tää näitä jotain uuden pilvi? Yes. Onks sä nähnyt? Vittu, kun se teki saatanan ihan vitusti, niinku. Onks sä tän nähnyt? Tää oli yllättävän hauska. En oo. Katsi. Se on vähän niinku Meet Vittu toi Malkovitskin on lähtenyt sen tällaiseen ihmeen juttuun. Joo, siis pitäis tehdä joku niinku John Malkovits 2000-luvulla. Niinku, mä aloitan sen jatkaa. Se jätkä on ollut niinku niin monessa filmissä. Sitten Kevin Hart. Se on niinku ihan kaikessa niinku kukana, mitä vaan niinku pitää keksiä. Mm. Mun mielestä Outdoor-kill on nähnyt. On varmaan. Pelkkeleen siitä. Miks toi niinku... Paul Verhoeven. Se on huippufilmi. Se on muuten hyvä leffa. Se on kunnon tommonen niinku... Toisen maailmansotaan sijoittava. Oi, mikä tulla boksi. Oi, Van Damme, Ongpak ja Outlander, mikä se ikinä onkaan, mutta juu. Se on ihan paska se Outlander, mutta nämä kaksi muuta on ihan vitun hyvää. Yhinen huuto. Oliko se? Ei se. Mennään käymään yläkerrassa ja VHS-maailmassa.
VHS. Hengenvaarallinen koodi. Voi vittu. Vittu Pokemon, säätänä tipahti reipelki. Niin oikeesti sai. Mulla muuten ei taida olla taisteluapina. Tää lähtee mun. Vittu satana. Kyllä mulla löytyy. Halvana lähtee. Yllättävä 15 euroa. No. Ei toi oo mikään semmonen mitä sä löydät joka vitun paikassa. Ei mun kommiassa. Kumi sulla on asfaltti. Tästä lähtee kotias. Oi joo, sulla kai ei oo. Ei mulla mun mielestä tota lähtee tommonen löytö. Rankka pako. Tässä on aikamoinen Hannibal mammut. VHS. Joo. Se on pistää. Se oli niitä aikaa, kun alkoi jo pikkuhiljaa vaihtua DVD. Siinä. Molokan. Kunnon molo. Tässä olis. Oi oi. Steven Seagal is dangerous man. No niin, en on nähnyt, en on nähnyt. Tässä on pistä se on nähnyt. Sitten, hei tässä on muuten Seagalia löyty. Lome. Season 1. Siinä vaan katsomaan. Ei vittu. Ei vittu, en mä... Kato se kakkoskausi ja sitten kato se kolmoskauden no, kaksi ekaajaksi. En mä kato ykköskausta, enkä mä kato kakkosta. Mutta niinku, sanotaan näitä sit kun leffat loppuu, niin ehkä mä voisin harkita. Submerket on nähty niin monta kertaa. No. Ja nyt sitten ollaan siirrytty tänne studion puolelle ja nyt on sitten aika katsella vähän, että mitä sinne haaviin oikein tarttui sitten. Kiitoksia vielä Apassille, joka jaksoi olla sitten siinä apuna etsimässä näitä filmejä. Bruce Willistä ja Seagalia ja kaikkea muuta. Miehelle saattoi ehkä olla vähän krapula, mutta toivottavasti se sitä helpotti sitten, että mitä sieltä tulikaan. Oi oi, hirveä kasa, perskate sentä. Ja heti ensimmäisenä on tässä, niin kuin siellä varmaan vilkuilikin siellä videolla, että Dangerous Man, ei Dangerous Men vain, vaan Steven Seagalin Dangerous Man. Ja kyseessähän on UK Optimum Releasein julkaisu sitten tässä, UK Blue DVD sitten. Ja leffa, mitä en ole kyllä nähnyt, että Seagalin syksyä sitten odotellessa. Ja sittenhän meillä on tässä vähän Bruce Willisia, eli Sin City 2. Tai no oikeastaan vaan pelkästään Sin City A Dame to Die For, eli 2014 vuoden filmi, kun toi tuli jatko-osa, että vähän ehkä myöhässä tuli sitten tämä toinen osa, ja näin elokuvissa, ja en ole sen jälkeen sitä sitten nähnyt, että sen muista, että Eva Green on tässä alasti ja näin, mutta kyllä tässä ilmeisesti Bruce Lee ei näyttele tässä, vaan Bruce Willis näyttelee tässä, niin täytyypä tämä Bruce Willis live ennen sitten katsoa, eli Bruce Willis live sitten seuraavana lauantaina sitten, jos katselet tätä ihan tuoreltaan tätä videoa. Sitten Bruce Willisiltä myös live-matskua sitten tulossa Red. Elikkä tämä kyllä taisin kattelakin tuolta Amazon Primeilta sitten HD-laadulla. Mutta näähän nämä DVDt, mitä tässä nyt perataan, niin näähän tulee kaikki sitten arpajaispalkinnoksi. Eli jos et ole katsonut mun live-lähetyksiä, niin mulla joka livessä on sitten niin kuin supersäkkiin jäsenille ja supersättäjille. Ja lopuksi kaikille, ihan kaikille katsojille on arvonta, jossa voi voittaa ihan oikeita elokuvia sitten, ja Red menee sinne kyllä. Puhutaan tästäkin sitten lisää siinä live-lähetyksessä sitten. Ja sitten filmi, jota en ole koskaan nähnyt, näin olen kuullut, että on kuulemma erittäin mielenkiintoista tavaraa, eli Bruce Willis ja Tracy Morgan, tämmönen musta koomikko, niin yhteiselokuvassa Cup Out, ja niinkin päräyttävä suomenkielinen nimi kuin Pari Kyttää on tähän keksitty, tähän Skandi Blu-raylle kyllä. Odotan innolla, että minkälainen filmi tämä Kevin Smithin filmi on sitten, koska on kuullut, että tämä on hirveätä paskaa, mutta se jäänee nähtäväksi sitten kyllä. Puhutaan lisää sitten.
Jai. Jälleen kerran Bruce Willis-elokuva, jota en ole koskaan nähnyt, Tears of the Sun, eli tämähän oli Die Hard-elokuvan titteli. Tai oliko tämä nyt Die Hard 4:n titteli sitten alun perin? Sitä elokuvaa ei koskaan tehty, mutta Tears of the Sun jäi Bruce Willikselle sitten korvan taakse. Hän tykkäsi tästä nimestä ja sitä käytettiin sitten tässä 2003 vuoden Commando-elokuvassa sitten. Jonkin sortin sota-elokuva tämä näyttäisi olevan. Ja suomalainen SF-filmin DVD sitten tässä on kyseessä. Ai niin, näitä hinnoistakin mun piti puhua, niin tämä oli 6 euron filmi. Elikkä mä en nyt periaatteessa, mä en maksanut näistä yhtään mitään. Mulla on niin paljon tuo 5 tähden leffadivarissa niin kuin näitä tämmöisiä kirjalla olevia plussapisteitä, kun mä oon vienyt sinne paljon vaihtoon, niin nämä kaikki otin ilmatteeksi, mutta tämän hinta olisi ollut 6 euroa sitten, mutta siellä on aina nämä käytetyt filmit on -50%, eli tämä olisi maksanut sitten 3 euroa. Cop Out olisi maksanut 4,5 euroa, se on 9 euroa. Red olisi maksanut 6 euroa, eli siis 3 euroa. Ja sitten Sin City 3 euroa. Ja sitten Dangerous Man olisi ollut myös 3 euroa. Joten ei puhuta ihan älyttömistä investoinneista vielä tähän mennessä. Mutta katsotaan seuraava sitten. Bruce Willis Surrogates, eli sijaisrobotit 3 euroa, tai siis OVH 6 euroa. Tämä tämmöinen science fiction filmi, jota en olekaan koskaan nähnyt sitten, eli tämä on ohjannut se sama äijä Jonathan Mostov, joka ohjasi tuon semmoisen taideteoksen nimeltä Terminator 3. Tämä on vähän tämmöinen robottiaiheinen filmi sitten, että odotan innolla sitten ennen sitä lauantain liveä, että pääsen tämänkin vihdoista viimein katsoa. Joskus näitä tuli Bruce Willisiltä, tuli paljon leffoja siinä 2010, siinä taitteessa, silloin niitä alku tulee liukuhiinalta. Tämä oli just semmoinen, että niinku, joo, ei kiinnostanut näin, mutta nyt se kiinnostaa pelkästään jo live-aiheen takia, niin sillä meni, oho, pituus 85 minuuttia, oho, se onkin aika kummallista näinkin uudeksi filmiksi. Ja sitten, oi, lisää Seagalia, lisää Stigalia, oi, Steven Seagal, a good man, ensin oli Dangerous Man, mutta nyt se on kesyyntynyt ja nyt se on ainoastaan The Good Man, ei kun A Good Man, A Dangerous Man and A Good Man. Ymmärtääkseni nämä ei ole mitenkään niin kuin sukua toisille nämä elokuvat, nämä on vaan niin, kuin niin geneerisesti nimettyjä filmejä. Mutta tämä on skandilevy sitten Seagalin filmistä ja tämä menee sitten, jos Seagal syksy toteutuu, niin tämä menee sitten katseluun sitten vähän myöhemmin kyllä. Seagal näyttää olevan tässä elämänsä kunnossa kyllä sitten, joo. Täytyy sanoa, tavallista hienompi Seagal-filmin kansi tämä kyllä näyttäisi olevan, mutta elokuva, jota en ole nähnyt kyllä. Sitten ei ole Seagalia eikä Bruce Willistä, tämmöisen löysin kuin Hackers, eli hauska 90-luvun kalkkunafilmi, missä Angelina Jolie näyttelee ensimmäisissä rooleissaan sitten tietokonehakkeria. Tää on niin vitun 90-luvun elokuva, siis tää on niin paksua 90-luvun cheesea kuin olla ja voi. Mutta se teki, mikä teki muhun vaikutuksen tästä, että ostin tämän, niin tää oli siis 9 euroa alkuperäinen hinta ja sitten oli 6 euroa, eli 3 euroa olisi ollut sen hinta ja niin kuin tääkin oli tää Goodman. Mutta tämä on siis ihan varhainen, siis näkee tuosta ikärajatarrasta, että ihan varhainen kotimainen DVD. Tässä on kaikki tekstit takakannessa englanniksi, näin suomeksi tekstitys kyllä, mutta tämä paljastaa tämä Aatamin aikainen ikärajamerkintä siihen, että se on tosiaan ihan Suomen markkinoille varten tehty. Tämä ei ole mitenkään teipattu tähän, vaan se on ihan painessa painettu kyllä. Ja tämä myös sisältää jopa tämmöisen bookletin sitten, collector's bookletin tää Hackers. Mullahan siis oli Hackers tätä ennenkin, tää UK-versio. Tää on varmaankin sama levy täällä sisällä, mutta tää ei sisällä mitään vihkosta täällä. Mutta kuten huomaatte, niin levy on, nää on identtiset nää levyt. Mutta ihan näin niin kuin videospace, näin niin kuin videoarkistoijana, niin mielenkiintoinen löytö tämä kotimainen Hackers, niin pitää lisätä se sinne videospaceen sitten, se, että niin senkin tiedot sitten on tallennettu. En tiedä, oliko se siellä, mutta kohta se ainakin on sitten, piste Hackers siihen. Suosittelen kyllä filmiä, se on, jos olet 90-luvun
90-luvun kalkkunaelokuva ystävä, niin se kannattaa katsella. Sitten panttivanki Bruce Willis. Tän onkin nähnyt joskus aikaisemmin, mutta tämä tarvii sitten uusia ennen sitä lauantai-live. Eli Bruce Willis on kyttää, joka jää eläkkeelle sieltä panttivankin neuvotteluhommista. Ja sitten on pikkukaupungin kyttänä ja sitten siellä tapahtuu uusi panttivanki tapaus sitten. Ja siinä onkin takana vähän jotain muutakin kyllä. Joo. Muistaakseni ihan ok, mutta katsotaan nyt uudestaan, minkälainen tämä on. Ja kyseessähän on suomalainen DVD sitten, ja hintana on ollut 6 €, eli rahalla 3 €. Sitten salasana Mercury on melkein varma, että tämänkin joskus on katsellut, missä näyttelee Villiksen lisäksi sitten Alec Baldwin, ja sitten toi jätkä, joka näytteli jossain elokuvassa, mitä nyt en muista, toi pikkujätkä. Joku tietää liikaa, eli vähän tämmöinen salaliittotrilleri, muistaakseni tämä oli. 6 € hinta, rahalla 3 €. Pitää tsekata uudestaan, virkistämään muistoja. Filmi, jota en ole ikinä nähnyt, Colin Farrell ja Bruce Willis sota-elokuvassa Hearts War. Rohkeutta yli rajojen kunnian puolesta. Joo, tämä ilmeisesti sijoittuu johonkin toiseen maailmansotaan kyllä, ja tämä on joku tämmöinen lentäjä-elokuva sitten kyllä. Joo, voi ehkä jopa olla hyväkin, mutta minä en ole sitä nähnyt. Heitä oma arvosanasi tuohon kommentteihin sitten. Hearts War. Sitten on 16 blocks, 16 blocks. Itse asiassa mulla menee aina nämä kaksi leffaa sekaisin. Eli salasana Mercury ja 16 blocks. Eikö tässäkin oli joku kilu? Mutta Bruce Willis ja sitten David Morse näyttelee ja Dick Donneri elokuva, eli tappava aseen ohjaajalta. Tämä on varmasti nähnyt joskus, mutta nyt en todellakaan muista, niin kuin, mitä tässä tapahtuu. Muuta kuin se, että ne menee, pitää päästä kaupungin läpi johonkin sitten jo. 9 € hinta ja siis rahalla se olisi sitten 4,5 € sitten, jos olisi rahaa käyttää. Sitten on Armageddon. Mulla itse asiassa ei ole mitään versio Armageddonista. Tää on kans tätä ysärijuustoa kyllä, niin paksua ysärijuustoa kuin voi olla. Mutta toisaalta tää on kyllä semmonen leffa, minkä mä oon nähnyt monta kertaa ja nautiskellut ja naureskellut tätä kyllä. Ja tota niin, tää on ehkä semmonen leffa, mikä mielellään katsoisin seuraavaksi sitten kyllä oikein kunnon 4K Ultra HD:ltä. Että en mä sitä kyllä varmaan DVD:tä katon, mutta tästä varmasti riittää sitten lauantaina paljon puhuttavaa tästä Michael Bayn suurteoksesta sitten kyllä. Vähän ehkä tekis mieli katsoa, mutta mä veikkaan, että mulla ei aika riitä kyllä. Niin kuin, mä en ehdi katsoa sitten. Mulla on tässä niin paljon bruseita kyllä nyt jonossa, että perskalle sentä. Hei, sitten tässähän oli sitten ensimmäinen Sin City. Joo, mulla joskus on ihan varmasti ollut tää DVD, mutta ei oo enää. Mä oon jossain vaiheessa hankkiutunut sitä eroa. Tää oli sikasiisti juttu silloin, kun tää tuli 2005. Eli tosi tämmönen, tosi sarjakuvamainen sarjiselokuva kyllä. Mustavalkoinen ja hyvin tyylitelty elokuva kyllä. Mutta ehkä tää tyyli on vähän sellainen lyhyen aikaa eli sitten, että se on jotain kertoo siitä, että mäkin oon joskus hankkiutunut eroon sitten tästä. Mutta mielelläni katson tän uudestaan ja sit varsinkin kun on tää Dame to Die For jatko-osa sitten on tuolla alla, niin mielenkiintoista. Nyt siis aion katsoa nämä kummakin peräkanaa sitten, kummakin sinsityt, koska niin kuin, tämä jätti vähän oudon maun suuhun tämä kakkososa sitten. Oliko siinä liikaa aikaa välissä tai jotain semmoista, mutta nyt ihan uusin silmin sitten vedetään molemmat double featureina tuossa läpi. Ja lauantaina sitten keskustellaan tästä double featureista sitten lisää. Yes. Sitten on totta kai pakko olla yksi Bruce Willisin uutuuselokuvakin, eli sehän on niin kuin paha maininen siitä, että nyt on tehnyt, kun on se muistisairaus, niin on suoltanut paljon filmejä ulos, niin kuin just tämmöisiä filmejä 2022, eli 2 vuotta sitten ilmestynyt filmi. Ja näissähän Bruce Willis sitten yleensä niin kuin käy vaan niin kuin teksää lukemassa paperista repliikkejä. Niin mä en ole yhtäkään tämmöistä Bruce Willis-exploitaatiofilmiä nähnyt, mutta aion nyt katsella yhden näistä sitten, että näitä on vaikka kuinka paljon, että siis siinä olisi niin kuin oma lähetys siinä, että niin kuin katselisi nämä kaikki, mutta mä oon hullu, mutta en niin hullu kyllä.
Sitten hei, taistelu apinoitten planeetasta. Tätä mulla ei ollutkaan, vaikka mulla löytyy se kakkosapinoitten planeetta, mikä on aika harvinainen. Mutta niin nyt pistetään tämä apinoitten planeetta sitten hyllyyn. Ja ei kyllä siinä, siis vaikka näistä on hyvät Blu-rayt, niin kyllähän helvetin siisti kansi tämä on kyllä. Ja ei mikään kauhean yleinen kasetti kyllä tämä on. Tämä unohtui sanoa tämä hinta, niin tämä oli 9 €, eli 4,5 €. Mutta sitten siellä 5 tähden leffadivarissa nämä on ehkä vähän harvinaisempia sitten, tai kalliimpia nämä harvinaiset VHS sitten, että tämä oli 29 €, eli se oli sitten rahalla saanut sitten niin kuin 14,5 € sitten, että noin, ei se nyt kauhean paha hinta ole. Mun mielestä ihan aika jees huutonetti hinta kyllä olisi sillä ollut sitten, mutta kyllä tälläin kun vaihdossa saa, niin mielellään ottaa hyllyyn sitten tämänkin herkkupallero. Ja sitten hei, siellä on, jos siellä on Niko 75 katselee tätä ohjelmaa, niin mähän viime lähetyksessä puhuin, että kun sä pyytelit arpajaispalkituksi niitä Warnerin molokoppasia, niin nyt löytyi tuolta videodivarista molokoppaa. Mielellään itsekin kyllä molokantisen pitäisi hyllyssä. Itse asiassa mulla tätä leffaa ei ollenkaan. En ole ikinä nähnyt Spielbergin Häivähdyspurppura. Kerro sinä, onko tämä mistään kotoa? Siis tämä on vähän tätä Spielbergin ehkä vähemmän puhuttua osastoa, että siitä voi ehkä päätellä, että niin kun, ei nyt ehkä mikään ikimuistettava filmi, mutta en tiedä. Kertokaa ihmeessä sinne kommenttikenttään. 2:27 ja molokannet lähdössä sinne. Täällä siis lähtee Niko 75 arpajaispalkintona sitten sinne eteenpäin. Ja tämä oli, hinta oli 29, eli 14,5 olisi ollut sitten rahalla, mutta vaihdossa otin sitten, niin Nikolle lähtee siitä sitten vähän molo-paketissa. Ja sitten mulle löytyi kans molo-paketissa kumi sulaa asfaltilla. Kumi ei siis sulla missään muualla, vaan asfaltilla. Mutta kyllähän tässä on semmoista kuvastoa heti kannessa, että kumi voisi ehkä sulaakin. Ei vaiska. Bad Georgia Road, eli tämmönen joku Nike Sound City Walters-videon tämmönen vähän tämä auto-exploitaatio-elokuva sitten on tässä kyseessä. Harley-videon tarrat. VHS-kasetti. En ole testannut vielä, että missä kunnossa nämä on, mutta ehkä vähän astetta harvinaisempi VHS sitten kyllä oli tässä. Onnekseni löytyi siitä ja tässä on hintaa niinkin paljon kuin 39 €, eli rahalla sitten, miten se vähän 19,5 sitten olisi ollut rahalla sitten, jos olisi ostanut. Ei sekään nyt kyllä mikään kauhean paha hinta kyllä on. Ja tosiaan huutonetissä varmaan tästä on enemmänkin pulitettu, mutta nyt mulla sitä tietoa tässä ei ole, että mitä on sitten pulitettu. Mutta odotan innolla kyllä, pistään kaappaamaan, että onko tämä tämmöinen Grindhouse-tyylinen filmi, niin leffa, niin onko se vielä kaappaus kunnossa sitten? Sitähän ei ikinä oikein tiedä. Tässähän vielä piti sanoa se, että tämä on ollut vuokralla jossain mestassa, jonka nimi on Kotiasema Home Station. Jos jollakulla on mitään tietoa, missä tämmöinen liike on ollut, niin kerro ihmeessä. Nämä on aina hauskaa tämmöistä videoarkeologiaa sitten. Että sitten loppuhuipennuksena arpajaispalkinnoksi tulee sitten jollekulle onnekkaalle VHS-paketti ja aikamoinen jumbo-paketti. Juman kautta pistetään vertailuksi tähän Warnerin molo. Niin tää on ainakin 40% yhtä iso. On se enemmänkin, varmaan 60% niin iso kuin Warnerin molo. Eli Universalin julkaisema Hannibal VHS-lahjasetti. Eli tältä se näyttää sieltä takaa, tältä kyljestä. Ja mitä täällä nyt sitten on? Oi. No, ensinnäkin meillä on perusjulkaisu tästä Hannibalista. Perus VHS, mitä on siis tavalliset pulliaiset saanut kaupasta, kyllä. Mutta sen lisäksi meillä on Hannibal CD-levy, Original Picture, Motion Picture Soundtrack, Hans Zimmerin musa. Olen nähnyt Hannibalin muistaakseni tasan yhden kerran elokuvateatterissa ja täytyy sanoa, että en ollut kamalan niin kuin, tiedätkö, impressed, mitä näinkö. Ei nyt paska filmi, mutta hyvin tämmöinen tyypillinen Ridley Scott-elokuva sitten, mitä se on tehtailu sitten 2000-luvulla. Niin. Sitten täällä on tämmöisiä lobby guardseja, mitä kaikkea. Siinä on kuvauspaikata kaiken näköistä
hommaa. Ridley Scottikin siinä ekassa kuvassa on. Ja sit meillä on tämmönen sikapaksu kirjanen kyllä tässä, että tää on joku Hannibal Journal sitten, että joka tapauksessa hieno paketti kyllä ja ehdottomasti kyllä niin kuin iso paketti kyllä, että jollekin sitten hyllyn koristeeksi sitten hyllyn päälle tämmönen Hannibali seuraavassa arvonnassa sitten, että ei tätä pakko valita, mutta niin kuin niille, jotka haluavat, niin kannattaa tulla katsomaan nimittäin Bruce Willis live sitten ensi lauantaina. Ja sitten, jos katsot tätä vähän sen jälkeen, niin ainahan, melkein aina joka lauantai on jotain liveä sitten. Että tilahan kanava ja painat tykkää, jos tykkäsit tästä videosta. Ja varsinkin, jos tää on tämmönen kiinnostava konsepti, että mennään eteen käytettyjä filmejä ja puhutaan niiden hinnoista. Ja siitä tuli mieleenkin, niin tää oli 19 €, eli rahalla tämän palleron on saanut sitten niinku hintaa 9,5 €. Ei yhtään paha niinku tämmöisestä superspesiaalista. Kiitos, että jaksoit katsella tämän pitkän videon sitten, ja nyt sitten menet katsomaan tästä seuraavan videon, tai sitten kato vaikka joku hyvä leffa, esimerkiksi Hannibal. En muista, oliko se hyvä leffa, mutta anyways, you get my point. Ainakin tämä on huippufilmi, Pako apinoiden planeetalla. No ei se kyllä kauhean hyvä. En tiedä, onko tämä mistään kotoisin, todennäköisesti ei. Mutta siis tämä ainakin oli jossain määrin hyvä filmi. Yeah!